Tämä on Aidot Oudot podcast. Hei rakas kuulija, haluaisitko tukea meidän outoa höpinäämme? Mikäli näin on, tutustu Patreon-sivuumme patreon.com/aidotoudot. Jakson lopussa kerromme tarkemmin. Tervetuloa meidän uusimman jakson pariin. Tervetuloa. Miksi minua naurattaa? Okei, jatketaan. Mitäs teille kuuluu? Mistäkään tämä johtuu? Niin, en mitä, tiedä. Mitä sä luulet, että ne voi vastaa meille? Mä en tiedä, mitä te vastaatte. Mitäs teille kuuluu? Totta. No laittakaa kommentteihin, mitä teille kuuluu. Laittakaa kommentteihin, mitä teille kuuluu. Mä nyt ajattelin olla kohtelias ja kysyä ihmisiltä, niin. Että kuulijoilta, että mitä niille kuuluu. Koska hei. On kohteliasta kysyä. Niin, hei kuulijat. Sitten mulle tuli mieleen semmoinen juttu. En ole Hennallekaan tästä maininnut, mutta tuli juuri nyt mieleen, että kun radio-ohjelmissa on aika usein nykyään WhatsApp-numero. WhatsApp-numero. Niin pitäisikö meidän avata meidän AO-podcastille WhatsApp-numero, mihin te voitte lähettää WhatsApp-viestejä? No niin. Kertokaa sekin. Kommenteissa, haluatteko tämmöisen modernin tavan kommunikoida meille. Niin me voidaan sitten lukea niitä WhatsApp-viestejä tässä podcastissa, tai sitten... Myöskin jos laitatte meille ääniviestejä WhatsAppiin, niin me voidaan niitä soittaa tässä podcastissa. Joo, jos te haluatte. Jos on jotain kommentteja tai palautteita. Ihan vain, että jos tämä on hauska idea, niin voidaan toteuttaa. Mutta... Joo, voidaan itse asiassa kysyä tuo Instagramissakin. Joo, laitetaan Instaan siitä vielä kysymys erikseen. Mutta hei, teitä on yli 400 seuraajaa Spotifyssa, joka on aivan mieletön asia. Aivan mahtavaa. Ihan, siis mitä meillä oli? 416 on nyt tämän päivän luku, joten kiitos. Erittäin ihan paljon kaikille kiitos. Seuraajille. Mä oon edelleen silleen, mitä, miksi mun ääntä kuunnella. Kun siis muistaa sen vielä, kun oltiin 100, sitten me hypättiin 200, sitten 300, sitten 300-400 välikin oli, se meni suht koht nopsaa loppuun. Se, että se ylipäätään saatiin nousemaan 100, se oli jo aika niin, semmoinen, niin oli. Niin kuin, että miten me saadaan, niin kuin, miten te löydätte meidät, oli meille vähän semmoinen, että nyt. Mutta kiitos, ja nyt. Me puhutaan... Nyt asiaan. Asiaan. Mutta nyt me olemme päättäneet puhua tässä jaksossa vähän niin kuin vankiloista, joka joo. Otsikosta päätelee aika jännittää. Joo, meillä on joo. Nyt aiheena tosiaan vankilat ja tässä on ensin vähän maailmalta ja sitten tuolta. Sitten vähän jutellaan Suomen parista asiasta, mutta mennään siis maailmalle ja tullaan sen jälkeen vähäksi aikaa Suomeen ja kyllä. Sit lähdetään jonnekin. Mitäs sitten? Mä oon menossa Kreikkaan. Hei, mulla on täällä kissahäirikkö, joka nyt ei millään suostu ole pois pöydältä. Sä et voi tulla kesken nauhoituksen pöydälle, usko. Tää on tosi hyvin jännittävää tämä, kun on. Yhtäkkiä tulee tämmöisen okay. tekijä. Mutta ensimmäinen sulla juttu. On niistä... Joo. Joo. Sulla on niistä maailmanjutuista. Mulla on täältä ensin tätä maailmanjuttuja. Nämä on silleen järjestyksessä, että mennään vanhasta ajasta uudempaan aikaan. Ja ensimmäinen tarina kertoo Mamertiinien vankilasta. Mikä oli? Mamertiinien vankila. Okei. Okay. Kuulostaa siltä, että se on joku äitien kokoontumispaikka. Mammojen kokoontumispaikka. Tämä on aika epämukava sellainen. Eli tämä on Rooman vanhin vankila. Mamertiinien vankila, jota kutsuttiin nimellä Tullianum. Ei, tämä ei auta yhtään. Eikä. Ei oikein. Okei, no tälle Tullianumille on selitys myöhemmin. Eli siis tämä Tullianum rakennettiin noin vuonna 386 ennen ajanlaskun alkua. Eli siis sitä mä tarkoitin, kun mä sanoin, että tämä on Jeesustakin vanhempi vankila. Niin näin on, 386 vuotta ennen Jeesusta. On tämä. Mikäli se heppu nyt on olemassa. Ennen Jesse oli olemassa. Mutta näin kun perustamme kristilliseen ajanlaskuun tämän homman, niin siihen näin. Ennen Jibusta. Ennen Jibusta. Monet tunnetut valtiolliset vangit, kuten, nämä on tosi kuuluisia nykyäänkin vielä, kuten Numidian kuningas Jugurta, sekä gallialaisten kapinaa Roomaa vastaan johtanut, tämä nimi, Vercingetorix. Kuulostaa lääkkeeltä. Joo, no se viimeinen, niin tätä kuulostaa. Joo. Eli Jugurtti ja Vercingetoriini odotti kuolemaan tuomionsa täytäntöön panoa tuolla vankilassa. Jugurtti.
Sitten muita julkiksia tuolla, niin tota, Yhä Pietari. Saanko muuten kysyä, mitä maku tämä? Mikä maku ne jugurtti? Onko siinä niin sanottuja kökköjä? Mä sanon aina, kun siellä on jugurtissa siellä on jotain, mä niin siellä on kökköjä. Mä oon ihan varma, että jos se on Numidian jugurtti, niin siinä on kökköjä. Numidian kuningasjugurtti, niin siinä on kyllä kökköjä ihan varmasti. Mä pääsen yli. Tähän meni koomiseksi. Mutta joo. Siis tosiaan muita kuuluisia vankeja siellä oli Pyhä Pietari, joka odotti Tulianumissa ristiinnaulintaansa. Aha, nonni. Joo. Ja siis alun perin tämä Tulianum rakennettiin maanalaiseksi vesisäiliöksi kevättulvia varten. Ja sen takia se nimikin on, se on johdettu tota latinasta, joka tarkoittaa vesisuihkua. Eli ilmeisesti sitten, kun vettä tulee tarpeeksi, niin sinne jostain suihkua sieltä. En tiedä, miten se vesisuihku varsinaisesti liittyy vesisäiliöön, vai onko se, että vesisäiliöt aina vuotaa. En tiedä. Mutta se on siis alun perin maanalainen kaksikerroksinen vesisäiliö. Eli siinä oli kaksi luolaa. Mutta jossain välissä se muutettiin siis vankilaksi sitten. Siitä ei tullutkaan vesisäiliötä. Ehkä sitten rupesi olemaan rötöstelyä niin paljon, että rosvot piti saada jonnekin säilöön ja ei ollut muuta kuin tämmöinen kuoppa. Joten vangit laskettiin sinne luolan katossa olevista aukoista. Ja sinne ne vaan niin kuin jätettiin. Hyvä. Yleensä täällä Tulianumissa ja yleensäkin Roomassa tohon aikaan oli tapana, että vangit ei kauhean kauan ollut vankilassa. Niin kuin yleensä. Vaan ne useimmiten telotettiin joko sinne vankilaan tai sen lähistölle hyvin nopeastikin. Et ne ei niin kuin pois. Varmaan jotkut pääs pois. Mutta sitten valitettavasti toiset vangit joutui viettämään maan alla paljon pidempiäkin aikoja. Koska siellä oli sitten kaiken näköistä semmoista, että niitä ei kauhean tarkkaan vahdittu niitä vanginvartijoita eikä niitä muutenkaan sitä touhua silleen vahdittu, vaan välillä sitten osa ihmisistä päätyi sinne pidemmiksi aikoihin ja heitä kidutettiin ja siellä myös kuultiin nälkään ja sairauksiin. Ja nämä vanginvartijathan kätevästi niin hävitti sitten kuolleet vangit suoraan roomalaisten rakentamin viemäriverkostoihin. Eli kiva. Sinne vaan sitten heitettiin viemäriveden sekaan niitä raatoja. Hyi. Ja tämän Pyhän Pietarin ristiinnaulitsemisen jälkeen niin tämä Tullianum muuttui vähän semmoiseksi niin kuin uskonnolliseksi paikaksi, eli ihmiset rupes kerääntyä sen ympärille rukoilemaan ja muuta, ja loppujen lopuksi sitten lakkasi se vankilatoiminta jossain välissä, ei ole edes selvää, että missä vaiheessa, mutta se lakkasi siellä, ja vielä tänä päivänä siellä paikalla toimii kaksi kirkkoa, jotka on niissä luolissa, eli ne luolat on edelleen olemassa, vaikka siitä on 2300 vuotta. Oho. Niin voi turistit käydä ihmettelemässä, no, että sinne vaan Roomaan sitten. Rooma. No niin, äkä nyt me jo Rooma. Mutta toi on niinku uskomaton toi, niinku, kuin paljon niinku esimerkiksi Roomastakin on säilynyt niinku siitä yli 2000 vanhasta Roomasta. No siis joo, ja sitten kun noi, niinku, et ne saa pidettyä niitä historiallisia juttuja, se on tosi mageeta, tuli käydä kyllä kattomassa. Kyllä, ne on onnistunut pysyä. Olisi vaan kiva päästä kattoon esille. Niin, joku päivä. Ehkä me tehdään AO-matka, jos me saadaan tarpeeksi. Me luvataan, että jos me saadaan tarpeeksi Patreon tukijoita, niin me lähdetään tekemään raportti Rooman vanhoista vankiloista. Ok. Joo. Ihan kun ne halusivat lähettää meidän rahaa siitä, että me lähdetään matkaan. No niin, mutta aina voi yrittää. Jos, okay. Niin me ainakin tähän meidän kalustoon ja siihen, että tämä oikein joo toimii ja tälleen, niin siihen me halutaan tätä. Oikeasti, joo, se on ihan totta. Eli pääsääntöisesti parempia mikrofoneja, ehkä maksaa meidän serverimaksut, semmoisia juttuja, mitä tässä on niinku kuluja kumminkin koko ajan pienenkin podcastin tekemisessä. Kyllä, okei, eli se oli tosiaan ennen Jeebusta ollut vankila. Mutta olisi kyllä magea käydä katsoa ne luolat. Olisi ehdottomasti käydä tutustumassa paikkaan. Mutta sitten mennään Mongoliaan. Sieltä löytyy Urgan vankila. No niin, Purgan vankila. Kyllä. Ja tässä on tämmöinen tarina, kun seikkailija ja tuleva Amerikan luonnonhistoriallisen museon johtaja Roy Chapman Andrews saapui Urgaan vuonna 1918, hän ei voinut uskoa silmiänsä. Ei kai, kun siellä on hirveästi purkkaa. Joo, no niin, nyt mä oon hiljaa. Joo, joo. Kyllä.
Tutustuessaan vankilaan hän tajusi, ettei ollut koskaan nähnyt huonompia oloja vangeilla. Vangit nimittäin asuivat arkuissa. Yäk! Hyi, yäk! Vangit viettivät koko vankeutansa puulaatikoissa, jotka olivat 120 senttiä pitkiä ja 90 senttiä korkeita. Niissä ei siis mahtunut normaali aikuinen ihminen olemaan suorassa missään välissä. Ne oli aina jossain sykkyrällä. Ne ei mahtunut seisomaan, ne ei mahtunut makaamaan siellä, vaan istumaan käytännössä tai ole polvillaan, miten ne nyt sitten oli. Laatikossa oli yksi pyöreä, halkaisijaltaan noin 15-senttinen aukko, josta vangit sai happea ja ruokaa. Ja vangit pääsi ulos sieltä laatikosta ainoastaan parin viikon välein, kun vartijat siivosivat laatikotulosteista. Juu. Tämä laatikko oli nimeltään kuoleman laatikko. Ja suuremman rikoksen tehneet vangit viettivät siellä lopun elämäänsä ja toivoivat nopeaa kuolemaa. Eli siis oli vaihtoehtoja, että jos sä oot tehnyt jonkun pienen, että sä oot vaikka pöllillyt jonkun kanan, niin sä saatat saada vaikka 4 viikon rangaistuksen siellä laatikossa. Mutta sitten murhamiehet, sun muut tämmöiset sopivat vangit, niin ne saisit elinkautisen siinä laatikossa. Sen lisäksi suuren karkaamisriskin vangit lukittiin arkkuihin niin, että heidän päänsä sekä kätensä tulivat ulos laatikon kyljestä vähän niin kuin jalkapuussa. Eli niiden niin kuin pää pilkisti koko ajan ulos sieltä ja kädet, ja ne oli lukittu siihen paikalle, niin ne ei voinut liikkua sitäkään vähän. Apua. Ja nämä laatikot oli sijoitettu, se vankilan alue koostui niin kuin hepposista mökeistä, jotka ei edes ollut tuulenpitäviä, vaan tuuli puhalsi niistä läpi. Ja sitten siellä mökin sisällä oli nämä laatikot riveissä. Ja niitä mökkejä oli useampia. Ja täällä laatikossa asustaessa, jos tämä vanki selvisi pitkään, eli ei sitten kuollut ennenaikaisesti, niin hänen raajansa vähitellen surkastuivat liikunnan puutteesta ja vangeista tuli liikuntakyvyttömiä. Usein vangit ei tosiaan siitä kummiskaan selvinnyt, koska valitettavasti Mongoliassa on talvisin pakkasta yöllä. Eli lämpötila laski öisin 0 alapuolelle, jolloin osa vangeista kuoli kylmyyteen. Osa onnistui sitten selviämään. Niillä saattoi olla esimerkiksi peitteitä joillakin, mitä ne pystyi käyttämään, jotain vilttejä. Okay. Mutta ei kaikilla. Varmaan sekin oli taas kiinni ihan ties mistä. Ootko hyvää pataa vartijan kanssa vai olitko yleensäkin, mitä sä oot, millaisen rikoksen sä oot tehnyt, niin voi olla, että hyvältä säkään saat peiton sinne. Kiva. Tämä on aika hurjaa. Ja tämäkin oli niinku toiminnassa siis tämä itse vankilan toiminnasta nyt ei sinänsä ollut mainita, että kuinka pitkään tämä oli, mutta nämä Mongolian tämmöiset epäinhimilliset rangaistukset oli melkein 2000-luvulle asti olemassa, ennen kuin ne onnistuttiin vasta kieltä. Et sitä on niinku pitkään Amnesty yrittänyt saada sitä hommaa loppumaan ja nyt vihdoinkin sitten päästy siihen asti, että siellä ei enää tämmöistä tapahdu, ainakaan siis julkisesti. Niin kuin sairasta. Niin. Siis, joo, mutta ei, en mä siltikään yäk. Mä en pysty, siis mä tiedän, mä en haluaisi, tai mä haluaisin tietenkin aina kaikille murhamiehille kovimman rangaistuksen, mutta ei hidasta. Hidas on niin kuin kaikista pahin, jos sä tajuat sen olevan hidas. Niin mua ainakin ahdistaisi tieto siitä, että niin mä oon tässä vitsin laatikossa ja niin kuin. No niinpä. Mutta tuli haudattu elämä melkeinpä ja siis yök ei. Yök, ihan hirveä tapa, yök. Niin siis ajattele, sä oot niinku vaan pysyvästi siinä. Mä laitan sulle linkin tästä vielä, niin pääset kattoo vähän kuvia. Herranjestas. Ihan yök. Siis tosi hurjan näköistä. Toikin toi vanki, joka roikkuu tuolta pienestä kolosta, niin kyllä mahtui niin kuin pää ja yksi käsi ulos siitä kolosta. Huhhuh. Tosi kiva. Ja kiva, ajattele, kun sä oot niin kuin viikon vaikka sinne jo ulostanut sinne laatikkoon, niin millainen löyhkä siellä on sitten. No niin. Että ei se ole ihme, että ne pitää päätä ulkopuolella. Huhhuh, aika karu. Karu on. Todella karua. Vankiloita, että vaikka niinku
Mäkin olen kuullut paljon juttuja niin kuin hurjista vankiloista, missä on ahdasta ja rikollisuutta, jopa rikollisten johtamista vankiloista, missä niin kuin tapahtuu kaikenlaista. Niin mun mielestä tämä menee yli kaikesta siitä. Joo. Tämmöinen, että laitetaan ihminen johonkin pieneen puulaatikkoon lopuksi ikään. Niin. Niin toi on niin kuin aivan kauheata. Siis kyllä mä totta kai en... Mulla on todella kovat rangaistukset, niin kuin mä sanon kaikille murhatyypeille. Mutta se, että ihmisellä on hidas kuolema, niin mua ahdistaa se ajatus. Se on jo liikaa. Ylipäätään kellään. Niin, niin. Että jos niin ammu se, mut älä tuommoista niin. tosi hidasta kuolemaa. Hyvä. Niin. Oli kylmät väreet. Ja sit kun tommosissa maissa, niin sä oot saattanut saada sen tuomion jostain ihan naurattavista asioista. Tyyliin sä oot aivastanut silloin, kun kuningas on ollut lähellä tai jotain vastaavaa. No tyyliin. Niin. Ton ajan. Siis niinku ihan jotain järjettömyyksiä. Niin. Ihan sairasta. Toiminut liian pitkäänkin kaiken lisäksi vielä. Miksi kukaan on halunnut noin pitkään, niin kuin että se toimii? Niin, no mutta se on, kato, vanhat tavat ja sitten kun ne ei ole altistuneita ulkomaailmalle, niin ne ei tiedä muusta. No niin, ennen kuin sitten on. Just tämmöiset tutkijat sinne on matkustellut ja selvinnyt asioita. Okei. Okay. No sitten mennään vähän modernimpaan aikakauteen. Yhdysvaltoihin. Ja tämäkin, tämän tarina alkaa ennen 1900-lukua, mutta kyse on Holmesburgin vankilasta. Uh-huh. Ja tämä Holmesburgin vankila aloitti toimintansa 1895 Filadelfiassa. Ja ulkoisesti kaikki näytti olevan hyvin, mutta todellisuudessa vankila kätki salaisuuksia sisälleen vaikka kuin monen jännityselokuvan tarpeisiin. Vankilassa nimittäin tehtiin vangeille vaarallisia lääketieteellisiä kokeita. Vuosina 1951-1974 ihotautilääkäri Albert Klingman suoritti ihmiskokeita. Sehän niin kuin ihotautilääkäri. Aha. Sehän niin kuin, että jos ajattelet niin kuin nykymaailmaa sillä tavalla, niin kuin, että erilaisia lääkäreitä, että on kirurgeja ja on vaikka mitä lääkäreitä ja sitten on ihotautilääkäri. Niin jotenkin se ihotautilääkäri ei kuulosta silleen miltä semmoiselta niin kuin äkkinäiseltä sillä niin kuin ihmisten kiduttajalta tai semmoiselta, niin kuin, joka tekisi jotain tosi... Tyyli kuin joku hammaslääkäri. Niin, pikkasen niin. On eri. Ja sitten silleen, tutkii tässä sinun luomeasi, onko tämä niin. Toiminut. Anteeksi, teen tässä myös samalla yhden kokeen. Kyllä. Mutta siis tämä Klingman tosiaan esimerkiksi piirsi vangeilta ihoa pois ja sitten tartutti niihin herpestä ja muita ihotauteja niihin haavoihin. Aha. Hän siis aiheutti vangeille myös ihottumia, sieni-infektioita, ja etsi sitten niihin sopivia parannuskeinoja, että ensin sairastutti ihmisiä ja sitten etsi parannuskeinoja. Hän testasi vankeihin myös kemiallisia aseita, kuten dioksiinia. Ja Yhdysvaltojen puolustusvoimat, joka jopa palkkasivat Klingmanin tekemään kokeita psykoaktiivisten huumeiden vaikutuksesta. Eli siis ihan niin kuin, se oli täysin valtiollista touhua, että se ei ollut pelkästään, että oli vain joku hullu lääkäri. Vaan se oli ihan sallittua toimintaa. Eikä, mitä? Ja Klingman onnistui siis tänä aikana, kun Klingman teki kokeita, niin onnistui keksimään aknelääkkeen sekä hoidon myrkkysumakin polttamaan. Eli sehän aiheuttaa aikamoista poltetta. Mä en ole ihan varma, kuin myrkyllistä se on, mutta se ei ole niin kuin... Minkä aknelääkkeen? Mä oon kärsinyt vittu aknista, anteeksi. Kauhean kauan, ja musta tuntuu, että tämä lääke ei ole ainakaan käytössä, koska... Niin, joo. Se ei oli joku ikinä. Hieno nimi, mutta mä unohdin sen. Joo, mä en ottanut sitä ylös, sitä lääkeä. Akne ei poistu ikinä, se ei oikeasti vaan poistu, tai sitten muun ei teho mikään. Niin, siis... Niin, mä oon käsittänytkin, että eihän se akne niin kuin... Ei se vaan helposti lähe. Niin, kyllä. Mutta se oli joku tämmöinen, millä pystyi sitä vähän niin kuin ehkä lievittämään. Niin, voisin hoitamaan pystyy, mutta ei se niin. Välttämättä. Silleen niin. Niin kuin, että anteeksi nyt vaan lääkkeen keksiä, mutta nyt kovin pitkälle on päässyt sen kanssa, vai pitääkö ne itsellään sellainen? Niin, siis semmoinen kuin Retin A okay. On tämän lääkkeen nimi. Mutta tosiaan siitä on jo aikaa, etteiköhän ole parempiakin hoitoaineita olemassa. Ja siis voihan se olla, että tohon aikaan sitten oli sitä mieltä, että se on jopa lääke, mutta sitten on huomattu myöhemmin, että no ei se oikeastaan olekaan lääke. No sitä minäkin mietin. Niin. Mutta okei. Okay. Mutta tämän Klingmanin toiminta, niin se sitten lakkautettiin siinä vaiheessa, kun 300 entistä vankia nosti joukkokanteen häntä, Pennsylvanian yliopistoa sekä Johnson & Johnsonia vastaan. Eli siis
tiedätkö, ihan järjettömän iso lääkeyhtiö, joka esimerkiksi koronarokotteisiin nykyään ollut. Niin. Niin oli tohon aikaan mukana tollaisissa ihmiskokeissa, missä vankeja käytettiin testinukkeena. Mutta tässä oli semmoinen juttu, että vaikka nämä ei siis tosiaan rikkonut Yhdysvaltojen silloisia lakeja, eli se oli laillista toimintaa, niin ne toimi Nurembergin säädöstä vastaan, joka laadittiin toisen maailmansodan jälkeen suojelemaan heikompia asemaisia ihmisiä ihmiskokeilta. Eli maailmansodan aikaahan tehtiin ympäri maailmaa ihan älytön määrä ihmiskokeita. Ja sitten viisaat ihmiset päättivät, että okei, no tämä ei ole ehkä ihan hyvä juttu. Joten tämmöinen säädös tehtiin, mutta esimerkiksi Yhdysvalloissakaan sitä ei noudatettu ennen tätä. Mutta siis vasta... mä oon luullut niin kuin, tavallaan, että joku kaukaisuudessa oleva maa tekisi kansoita ihmiskokeita, mutta jossain USAssa. Niin. Siis USAssa tämä siis vuonna 1978 tämän Klingmanin tutkimusten jälkimainingeissa Yhdysvalloissa vihdoin säädettiin laki, joka kieltää vankien käyttämisen lääketieteellisissä kokeissa. Eli siis ennen vuotta 78. 43 vuotta sitten oli vielä laillista ihan vaan vapaasti käyttää vankilassa olevia vankeja koikkaa, niin enää ties mihin. Kela just vähän ennen kuin sä oot syntynyt. Niin. Kela sillä vasta... Siis kuinka paljon maailma on muuttunut? No on vähän. Niin. Koska jos noin miettii silloin, ajassa. Niin. Et kun tavallaan, että... What? Kun tavallaan jos miettii, niin luulisit joskus tavallaan, että kun meidän... Niin kuin isovanhemmat esimerkiksi. Niin edes, että se olisi niin kuin 100 vuotta sitten niin, tapahtuneet. Mutta silleen tavallaan, että noin nuori tavallaan se niin. aihe. Niin, et, siis just näin, että 43 vuotta sitten, niin... Se on lyhyt aika. Se on ollut laillista. Se niin. on lyhyt aika. Voi hyvää päivää. No onneksi ei ole enää. Niin. Onneksi niin. kiellettiin. Mutta on aika tässä, voin sanoa, että kun itse luin Suomen juttuja ja sitten ne kaikki, mitä löytyi, koska voin sanoa jo tälleen etukäteen, että Suomesta ei hirveästi löydy mitään niin kuin dramaattista. Joo, ei tämmöisiä samanlaisia tarinoita no, varmaan, tai ainakaan helposti löydy. Varmaan niitäkin on olemassa. Et ainakaan netistä ei löydy semmoisia niin kuin traagisia, dramaattisia, mitä, tämmöisiä just, mitä me kaivataan kaikki tämmöistä. Mitä sä sanoit, että sä sanoit jonkun hyvällä sanalla, tämmöistä niin kuin kohua. Niin, kohujuttuja. Joo, mutta siis sillä tavalla, niin niin, mitä haluaisi, että on. Mutta siis kun miettii, niin mä en todellakaan halua vankilaa. En mä muutenkaan koskaan halunnut, mutta siis ei ole ollut mun ykkösunelma. Ei vai. Mutta kun miettii, että millaista siellä on, niin nyt vaan niin koko ajan tulee semmoinen, että mä en todellakaan halua vankilaa. Niin, et halua päätyä ihmiskokeisiin. Tai... En. Ja siis se just, että mä mietin silleen, että niitä on edelleen. Tavallaan, että jos mä mietin, että vaikka ei oo, niin jos miettii sitä, että tää rupeaa miettimään, että niitä oiskin, niin tavallaan pelottelee itsensä vähän sillä, niin sitten ei halua sinne vankilaan. Niin. Koska sitä ei koskaan tiedä. Koskaan ei tiedä, millaista on vankilassa. Joo, parempi pelotella itseensä, ettei käy niin, että jossain välissä yhtäkkiä vaan alkaisikin tekee mieli mennä vankilaan. What? Joku päivä minulle tuli semmoinen hetki. Heräsin aamulla, kauniina aamuna, kevätpäivänä. Sitten tajusin, että mä haluun vankilaa. Niin. Älytöntä. No. En halua vankilaa. Joo, ei. Mä pelottelen mieluummin itteni tällä, joo, tällä ajatuksella. Se kuulostaa hyvältä ratkaisulta. Joo. Joo, no sulla oli sitten vähän modernimmasta vankilasta. Niin, siis jos nyt voidaan sanoa, niin tähän ehkä haluaisi moni tähän vankilaan. Mennään Tanskaan. Tanskalaisen vankilan tavoitteena on vähentää rikosten uusimista. Joo. Kyseessä on korkeimman turvaluokituksen vankila, jossa pidetään Tanskan kaikkein vaarallisimpia väkivaltarikoksia. Huomioikaa, kaikkein vaarallisimpia väkivaltarikoksia tässä vankilassa. Jäijät. Mitä tää on niinku? Strandströmin, okei, en tiedä. Vankila avattiin viime vuoden syksyllä pienen, mikä? Gungslevin kylän lähellä Tanskassa.
Sen on suunnitellut arkkitehti toimisto C.F. Möller. Tiedättehän, mä oon osaa tämän homman. Rakentaminen kesti 5 vuotta ja maksoi reilut 100 miljoonaa euroa. On semmoinen pikku projekti sitten. Näitä asiakkaita, eli siis vankeja, on noin 250. Okei, eli tämän tavoitteena vähentää uusinta rikollisuutta. Sanotaan näin. Mä luen siis Iltalehdeltä tämän nyt siis suoraan. Joo. Arkkitehtitoimisto kertoo saaneensa tehtäväkseen suunnitella maailman humanein vankila, jossa vangit oppivat pois pahoilta tavoiltaan palatakseen ympäröivään yhteiskuntaan mahdollisimman uudistuneena. Mm. Tavoitteena on myös tehdä työntekijöille mahdollisimman turvallinen ympäristö. Kuulostaa siis ihan okei. Kyllä. Tilastotkin osoittavat, että karut olosuhteet ilman virikkeitä johtavat siihen, että vangit uusivat helpommin rikoksensa. What? On kuitenkin naivia ajatella, että uusinta rikollisuus saataisiin laskemaan pelkästään arkkitehtuurin avulla, sanoo Matt Rupp. Okay. Mm-hmm. Jokaisella vangilla on sellissään muun muassa televisio ja jääkaappi, pöytä, lukulamppu ja oma kylpyhuone. Kyllä, kyllä. Että voisi sanoa, mitä, anteeksi sanon näin, mitä helvettiä. Se on vaan niin kuin hotellihuone. Joo. Asuintilat muistuttavat enemmän niin, hotellihuoneita tai yliopiston asuntolaa kuin sellejä. Kyllä. Vankilan 10 rakennusta on sijoitettu niin, että ne muistuttavat pientä kylää. Välissä on puutarhoja, urheilukenttiä ja muun muassa pieni leikkikenttä vierailevia perheenjäseniä varten. Eli siis lapsia. Sisällä on viihtyisiä yhteisiä tiloja, jossa vangit voivat laittaa halutessaan itse ruokansa. No niin, se on mukaan yhteiskeittiö. Kyllä. Vankilassa on myös urheiluhallia ja fitness-saleja. Kiva. Esimerkiksi joogaa varten. No se on tärkeää. Kyllä. Kyseessä on kuitenkin vankila ja sitä ympäröi muurit. Aluetta valvotaan myös sadoilla kameroilla. Mut hei, onneksi siellä on muurit. Sillä pienikosuloisessa kylässä. Ne on varmaan sitten nekin laitettu sen verran kauas, että ne ei ahdista vankeja ne muurit. Niin, sillä tosi, tosi kauas. Niin. On vaan niin jokaisella oma palvelija ja sitten ne saa jalkahierontaa aina tarvittaessa. Oh my god. Siis ihan oikeasti. Tämä on ihan naurettavaa. Mm, siis tavallaanhan siinä on niinku se, että lähtökohtaisesti pelkästään se, että sun vapaus riistetään, niin se on jo rangaistus. Mutta sitten taas toisaalta, jos sä oot tappanut ihmisen paikkaa, niin mun mielestä silloin ansaitseekin saada kunnon rangaistus. Et mä ymmärrän, että pienemmillä niinku, rikoksilla voisi päätyä tommoseen paikkaan. Sanotaan vaikka joku huumausaine rikoksista. Niin, joku tommonen ehkä. Toipuva ihminen, siinä se voisi ehkä auttaa. Joo, mutta ei todellakaan mikään. Niinku, ja toi on niinku, nimenomaan kaikkein vaarallisimpia niin, niin. Niin kuin väkivaltarikoksia. Niin, että saadaanko sillä nyt sitten psykopaatti muuttumaan? Ei varmasti saada, koska se on psykopaatti, sen pää on rikki pysyvästi. Niin, ihan alusta asti se on ollut vähän rikki. Niin se on vähän rikki. Sitä ei saada millään puutarhahoidolla. Niin, tietenkin sekin, että eihän kaikki tappajat tai murhaajat ole psykopaatteja, ei sen puolella, että voihan se olla vahinko tai voihan se olla humalassa tehty teko tai jotain muuta vastaavaa, jolloin se on ehkä vähän eri asia. Mutta jos kaikkein vaarallisammat, niin kyllä se yleensä tarkoittaa sitä, että ne on aika sekopäitä. No, niin, eli tuonne siis laitetaan psykopaatit. Ja kun mä katson näitä kuvia tässä, niin tämä on kyllä niin kuin voin sanoa, että tämä muistuttaa oikeasti enemmän jotain hotellihuonetta. Ja täällä on vankilan alueella on kappeli. No siellä, eikö vankilassa ole aina joku? Aika tämmöinen? Usein niissä on jo. Joo. Ja joo. Ei. Joo, tää lukee, että vankilan muurien sisäreunaa kulkee juoksurata. Yleensä yhteensä rakennuspinta-alaa on, mitä tää on? 32 000 m, sit se mikä se on se ylhäällä vai kakkona? 32 000 neliömetriä. Just se. Se on iso tila. No on varmaan joo, just. Hamon kylä.
Jospa niin. Niille laitettaisiin tuommoiset niin kuin oma sauna ja laitaisiko porealtaatkin niille. Että... No siis tästä tulee mieleen itävaltalainen Lööbin rangaistuslaitos, mikä on myös tämmöinen moderni vankila. Ja se on taas suunnattu vangeille, jotka ei ole suorittanut väkivaltarikoksia. Mutta muuta aika sama idea, että heillä on oma henkilökohtainen selli, josta löytyy oma kylpyhuone, oma keittiö, televisio. Vankilasta löytyy täysin varusteltu kuntosali, koriskenttä ja ulkoilualueet puistoinen. Eli siis kyllä näitä luksusvankiloita näköjään. Siis kyllä. Yes. Tupsahtelee siis... ja käsittääkseni Suomessakin on aika mukavat olot monissa vankiloissa. Kyllä. Mitäs sitten on sulla siis, Suomen? Mutta siis Suomeen kun päästään, niin siis Suomen vankeinhoidolla, just se, no vankilahoito, lasketaan alkaneen vuonna 1867, jolloin Adolf Grottenfeld nimitettiin Suomen vankiloiden tarkastajaksi. Joo. Se oli ensi askel kohti keskitettyä vankeinhoitohallintoa. Aiemmin autonomian ajan alkuvuosikymmeninä, olipa sana, vastuu vankeinhoitoasioista jakautui usein eri viranomaisten omaisen kesken. Lyhytaikaisia ensikertalaisia vankeus- ja sakkovankeja varten kehitettiin työsiirtolaisjärjestelmä, joka otettiin käyttöön vuonna 1946. Vapautuneille asunnottomille ja työttömille vangeille puolestaan järjestettiin Suomen vankeusyhdistyksen ylläpitämiä työleirejä. Ylimmän keskuspankilan yhteyteen perustettiin vuorineuvos Peter Forströmin lahjoitusvaroilla ammattioppilaskoulu nuoria ja rikoksen tekijöitä varten. Nuoria naisvankeja koulutettiin Keravan nuorisovankilaan kuuluvassa Järvenpään vankilaosastossa. Järvenpää mainittu. Kyllä. Myös vankeinhoidon henkilöstökoulutusta tehostettiin sodan jälkeen. Lisäksi yhteiskunnallisen korkeakoulun ohjelmaan otettiin vuonna 1949 vankilavirkamiestutkinto, joka antoi pätevyyden vankiloiden ylimpiin virkoihin. Okei. Okay. Tosi hämmentävää, koska kun puhutaan millaisia vankiloita on olemassa, ja päästään tuonne 1800-1800kin asti, niin silloin on jo alettu niin kuin kehittää meidän Suomen vankiloita ihan niin kuin tollain... Ihan järjestelmällisesti. Niin, että ei ole ollut semmoista, kun luulisi, että kun mä rupesin etsiä, niin mä tavallaan odotin, että esimerkiksi kun mä aloitin just tuo jostain 1800, kun mä ajattelin, että sieltä löytyisi jo jotain, niin mä löydän sitä, että täällä on niin kuin alettu tekemään jo. Siis tosi hyvä juttuhan se on, että ihmiset alkaa niin kuin, tai että on kaikki hyvin ja silleen tavallaan vankiloissakin, siis... jotenkin näin, mutta kun totta kai mä oletin, että täällä on just samanlaista, että tungetaan jonnekin seisomaan moneksi tunniksi ja raadetaan niskoon. Tai siis sillain, niin kuin, että vähän eri mä odotin tavallaan, mitä mä sit kuitenkin löysin. Niin, siis se just, että jo 1800-luvulla ollaan oltu niin kuin suht koht kehittyneitä siinä. Niin, joka on tosi touhussa. Ja just se, että heti on koulutusta ja on niin kuin inhimillisempää se touhu. Mutta ei se aina ollut silleen. Mulla olisi tässä vähän tietoa siitä, että mitä se oli 1600-luvulla. No sitten mä voin sen jälkeen mennä Hämeenlinnan vankilaan. Joo. Eli keskiajalla tai pian sen jälkeenkään ei ollut käytössä tiloja, jotka olisi rakennettu vartavasten vankiloiksi, vaan vankeja säilytettiin linnoitusten torneissa tai kellareissa, raatihuoneen lattian alla tai jonkinlaisissa kaupungin muuriin tehdyissä loukoissa. Maaseudulla myös erilaisissa nimismiesten tilapäistiloissa, kuten vajoissa ja saunoissa. Saunat on niin kuin aina Suomessa kaikessa, myös vankilana käytetty. Kyllä. Varsinaista vankilalaitoksesta voidaan alkaa puhua aikaisintaan 1600-luvulla, eli silloin jo vähän yritettiin. Eli läänien käskynhaltijat ja myöhemmin maaherrat saivat tehtäväkseen muun muassa rangaistusten toimeenpanon valvonnan.
Lisääntyneiden vankien karkailujen vuoksi maaherrat ryhtyivät patistamaan talonpoikia niin sanottujen pitäjän kistojen rakentamiseen. Ensimmäiset kistat rakennettiin ilmeisesti Lounais-Suomessa ja niistä on tietoja ainakin 1630-luvulle asti. Mä en tiedä, mitä kistat on. En mäkään. Mutta aika jännä, koska se sinänsä, että vaikka mietitään, niin kuin, että mitä Suomessa on tapahtunut, silti musta tuntuu, että mä en tosi lievi. Niin, niin. Anteeksi. Siis, mä en tiedä, kun mä haluan etsiä, siis niin kun, jos puhutaan, että mä haluaisin etsiä jotain väkivaltaista, niin tästä täällä ei ainakaan löydy hirveästi sellaista, voin sanoa. Mm. Ei toi nyt kuitenkaan ihan sitä ole, mitä mä etin. Niinpä. Halusin. No tässä on vielä vähän lisää siitä. Eli siis kistat. Kistat on, että nämä maaseudulle ja kaupungeihin rakennetut paikallisvankilat, eli ne oli nimeltään kistoja aikaisemmin, jotka olivat usein maakuoppia, muuttuivat hiljalleen käräjäkuntien hieman paremmin rakennettuiksi vankihuoneista, ja näistä ja näiden rinnalle sitten kehittyi aikanaan kihlakunnan vankilat. Eli siis kumminkin maakuopista ja saunoista on tämä. Tämä niin kuin Suomenkin vankilahistoria lähtenyt ja tosiaan linnan muureista. Okei, okay, joo. Mutta kumminkin se, että ei meillä kumminkaan onneksi ole pidetty ihmisiä laatikoissa. Joo, siis se on oikeasti sinänsä tosi hyvä, ettei niin kuin Suomesta sinänsä löytynyt niin paljon sitä, mitä oikeasti ehkä niin kuin halusin etsiä. Et mun mielestä se on periaatteessa ihan hyvä asia, mutta sitten taas, että kun haluaa tämmöistä dramatiikkaa vähänkin jaksoon, niin sitten ei löydy tavallaan. Jotenkin musta tuntuu, että Suomessa on kyllä tapahtunut vaikka mitä. Eihän noi ole varmasti noi vankilat ole ollut mukavia paikkoja varsinkaan aikaisemmin, mutta niistä ei niin hirveästi ole vaan tietoa, että sitä ei haluta ehkä vähän piilottaa taas. Niin, se voi olla, että asioita piilotetaan. Se pitää kaivamalla paljon. Kaivaa. Kyllä. Mutta joo, siis Hämeenlinnan kaupunkihan on tunnettu niinku vankila- ja varuskuntakaupunkina, sillä Linnaniemellä nämä toiminnot ovat liittyneet tiiviisti jo keskiajalla rakennettuun Hämeenlinnaan. Myös linna toimi vankilan 1830-luvulta 1972 saakka. Päälinna avautui 1979 kansallismuseon museokohteena. Mm. Eli sehän ei siis toimi. Mutta jännä, että sekin on siis välin sanova, että jännä, että se on ollut vankila välissä. Joo, koko siis linna. Niin, se just kun mä mietin sitä, koska se, että kun se on Hämeen linna, niin mä ajattelen linnan niin kuin ihan eri asiana kuin vankilaan. Mutta ehkä tästä sitten toisaalta tulee varmaan se, että kun joku menee vankilaan, niin se menee linnaan. Niin se, että linnat on ollut niitä alkuperäisiä vankiloita ja linnoissa on ollut sellejä ja vankiloita silloin joskus. Kyllä. Tämä tulee vähän tätä selliasiaa itse asiassa, mutta vankilassa tuomiotaan ovat kärsineet monet historian tunnetut rikollishahmot, kuten murhamies Matti Haapoja ja puukkojunkkari Iso Antti ja Rannanjärvi. Linnan naisvangeista tunnetuimpia olivat runoilija Elvi Sinervo, ja unisaarnaaja Maria Ökelblom. Jahas, unisaarnaaja. Näistä meidän pitäisi tehdä erikseen jaksot. Nämä nimet täytyy laittaa muistiin. Kuulostaa mielenkiintoisilta ihmisiltä. Kertokaa meille kommenteissa, jos haluatte kuulla näistä ihmisistä. Kerrotaan lisää. Kuitenkin, vaikka te kiinnostuisi. Hämeenlinnan kuristushuoneeksikin kutsun vankilan esikuvana olivat sen toiminnan alussa amerikkalaisvankilat, joissa sellit ryhmiteltiin keskikäytävän molemmin puolin. Aiemmin vangit olivat asuneet yhteismakuusaleissa. Yhteismakuusale. Miksi nämä sanat on niinku ihan kummallisia? Niin. Miksi ei puhuta suomea? Tänä päivänä vankeinhoidon ja vankielämän historia ja kertomukset elävät seinäkirjoituksissa, esineissä ja ajankolhimissa selleissä. Hämeenlinnan vanhan lääninvankilan sellit ovat kooltaan 2,3 kertaa 3,5 metriä. Okei, ei mitään jättiläisiä. Ei, ja ne avautuvat kerroksittain keskushalliin, joka heijastaa panoptikon ideaa vankilan yleisrakenteessa, mikä oli. Tästä vankilasta löytyy
seuraavanlaisia sellejä. Vankilaan tullessaan vanki joutui ensimmäiseksi matkaselliin. Matkaselliin on majoittuneena useampi vanki ja sen ovet pidetään aina lukittuina. Kumma! Okay. Jännä juttu! Selli pidetään lukittuina. Yleensä mä ajattelin, että ne on sellaisia avonaisia. Myös tie vapauteen kulki matkasellin kautta, jossa vanki vietti viimeisen vankilayönsä. Pienikokoisissa yöselleissä viettivät yönsä ne vangit, jotka päiväsaikaan tekivät työtä vankilan työhuoneilla. Päiväsellit ovat isompia ja niissä vangit tekivät myös työtä. 1960-luvulta lähtien sellissä tehtävästä työstä pyrittiin luopumaan ja siirtämään se erillisiin työtiloihin. Ja. Aikaisemmin päiväsellin sänky oli seinälle nostettava mallia symboloiden sitä, että päiväsaikaan oli työskenteltävä. Eli se on semmoinen joku tuommoinen. Sillä sai tilaa sitten, kun se nosti ylös. Kyllä. Lisäksi on olemassa varsinainen eristysselli, eli rundi, johon saattaa joutua sääntörikkomusten takia. No, aika perus. Semmoinen. Pimeä selli oli tarkoitettu kurinpidollisia rangaistuksia varten. Tätä sellimuotoa ei Suomessa enää käytetä. Okei. Okay. Joo, mut sitten tää. Mä en voi sanoa enää paljon normaalisti. Paljuselleiksi kutsutaan vessattomia sellejä, joissa vanki joutuu ulostamaan, virtsaamaan ja siivoamaan kuukautisvuotonsa ämpäriin. Lavuaarin alla säilytettävän ämpärin haju on häiritsevä, kun vanki pesee esimerkiksi käsiä tai ottaa juomavettä. Hyi. Kahden hengen vessattomissa selleissä tarpeensa on tehtävä huonetoverin nähden. Siis ihan mega älyttävää. No kyllä, todella kauheata. Mä en todellakaan ollut mikään vankilaa oikeasti. Niin. Mut siis kyllä niin kuin toi Hämeenlinnankin vankila, niin ei, on se kyllä aika... Aika karu, joo. Et en tiedä, kuinka pitkään noita sitten käytettiin noita ämpärihuoneita, ettei niitäkään enää ole käytössä. No ei, joo, ei, kun ei, meillä ei ole semmosia. Niin. Niitä myydään, on niitä jätään sitä paitsi ilmaiseksi. Niin, nykyään ämpäreitä, kyllä. Niin, hei, ne on varmaan niitä ämpäreitä just, mitä on käytetty tuohon aikaa, koska niitä on niin paljon. Niin. Niitä on liikaa. Kyllä. Ja siis nykyään tuo Hämeenlinnan vankila, niin sehän on museo. Eli sinnehän pääsee myös samalla lailla, kun menee sinne itse linnaan, niin myös sinne vankilaan pääsee vieraille. Joo, koska mä muistan pienenä, että mä oon käynyt Hämeenlinnassa, vissiin jossain Hämeenlinnan vankilasta tai jossain tämmöisessä, joo, ja mä oon nähnyt niin kuin jonkun vankilan, mutta kun mä en muista kuin yhden pätkän tavallaan mun niin kuin näistä kokemuksista, tai siis tälleen, että kun mä mietin ja mielikuvissani, niin olisi tosi kiva päästä katsoa taas, koska mä en ole käynyt siellä moniin vuosiin, ja se oli varmaan ainoa kerta, kun mä oon siellä käynyt. Niin, ehdottomasti sinne pitäisi mennä. Kyllä. Mä oon kanssa käynyt joskus ihan muksuna. Joo, ei sinne ole reissuja käynyt, mutta siis joka tapauksessa siitä on varmaan 15 vuotta ainakin, kun mä oon käynyt. Sinne reissuja AOY:lle tulee sitten video. Kyllä. Tää on lupaus. Kyllä. Se on, ja se on vielä helppo toteuttaakin. Sekin vielä. Mutta siis aika niinku, että tavallaan, että jos haluaa niinku Suomesta löytää, niin kyllä jotenkin löytyisi, mutta kyllä kun mä hain niitä hakemalla, niin en tiedä millä hakusanoilla mulla olisi pitänyt hakea, kun mä hain kaikilla, mitä mä keksin, ja silti mulle tuli samoja linkkejä, samoja asioita joka suunnasta, ja ne ei oikeastaan kuin vaan tätä, joo, puhutaan tästä niinku, mikä tää, niinku vankilahuollon tai tämmöisen, että se on kehittynyt. Että kyllä niitä varmaan jotenkin löytyy, mutta kyllä aika kaukaa pitää hakea. Kyllä, ja me mietittiinkin sitä, että jos te haluatte, että me etsitään nimenomaan Suomen vankilahistoriasta niin kuin jotain niin sanottua kohujuttuja esimerkiksi, niin me voidaan ruveta penkoa asiaa, jos teitä kiinnostaa kuulla lisää. Niin me voidaan tehdä pelkästään jakso sen varassa ja etsiä sitä varten enemmän asiaa, että nyt tämä olisi... Me joudutaan silloin lähteä ihan kirjastotasolle etsimään kirjallisuutta asiasta. Tyyliin, koska, niin, koska tai jos teillä on joku linkki, tai jos teillä on joku linkki, niin linkatkaa meille, koska mä en ainakaan löytänyt.
ei todellakaan mä en löytänyt. Niin tota, nyt linkit kehiin, koska mä haluan lukea lisää. Kyllä, jakakaa meille tietoa. Kyllä, mutta nykyään Suomen vankilat ei ole ihan sitä, mitä on ollut ennen. Ei, ei todellakaan. Ei, ei, koska tota, nykyäänhän me voidaan yksinkertaisesti niinkön soittaa Skype-puheluita ja perheenjäsenille ja kaikkeen, niin on se vähän eri. On jo, on vähän eri meininkiä. Suomessakin taitaa aika yleistä olla nämä yksilösellit ja TV:t ja... Kyllä. Ja tota, en tiedä keittiöistä, onko se... Ei varmaan keittiöitä mun mielestä, mä en ainakaan kuullut, että olisi, niin. Mutta... Tota... Mutta tota, joka tapauksessa ihan mukavat olot, ja on kuullut puhetta, että niillä on breikkareita ja semmoista sitten. Mutta nekin on tietysti semmoisia, että jos sä käyttäydyt hyvin, sä saat näitä, mutta jos sä käyttäydyt huonosti, sulta otetaan ne pois. No niin, eli no, tavallaan sekin on, sekin on vähän semmoinen niin kuin keino saada ihminen käyttäytymään hyvin ja tajuamaan sen, että hyvä käytös niin kuin johtaa hyvin tuloksiin. Kyllä. Et on siinä tietynlainen semmoinen psykologinen vaikutus sitten. Mutta harmi vaan, että usein kun ne sitten vapautuu, niin ne päätyy takaisin sinne rikolliselle tielle, koska niille ei ole, niitä ei oteta kauhean helposti töihin ja niitä voi olla vaikea saada asuntoa ja... Niinku, yleensähän on... niinku vangeillahan on niinku yleensä samat vaatteet, ainakin eikö entisaikaa ole ollut aika samannäköiset vaatteet. Niin, kyllä. Mutta täällä on just silleen, että vangit saavat vankilassa päivittäisen ruoan ja vaatetuksen. Vanki voi käyttää myös omia vaateitaan, mutta tätä voidaan rajoittaa vankilan järjestyksen tai työturvallisuuden vuoksi. Jos vanki käyttää omia vaatteita, on hänen itse huolettava ne. Avolaitoksissa vangeilla on aina omat vaatteet. Joo. Mut siis, että niinku, et joo, kyllä sun on pestävä ne sun vaatteet, mutta sitten tavallaan jännä, koska mä oon aina ajatellut, että niillä on oikeasti koko ajan ollut niinku oman samat vaatteet. Niin, tavallaan, niin. Annetaan ne samat vaatteet ja sitten se on siinä tavallaan. Mut sitten, jännä. Jännä tämä nyt. Mut ei, näköjään ne voi pitää omia vaatteitaan tietenkin jutussa. Ja sit mä en ymmärrä avovankilaa. Sitäkään mä en nyt jaksa ymmärtää. Joo, no avovankilahan on sillä lailla jännä, että esimerkiksi liikemies Peter Frykman istui avovankilassa 4 vuotta talousrikoksista 2000-luvulla. Ja sitten esimerkiksi Matti Nykänen on istunut avovankilassa. No niin, no täällä lukee, että avolaitoksiin sijoitetaan vankeja, joiden katsotaan sopeutumaan suljettua laitosta vapaampiin oloihin. Kyllä. Miten niin? Mä... Niin se on vähän tämmöinen, niin kuin, että sä saat käydä esimerkiksi normaali työssä. Sä voit olla ihan jossain muualla töissä kuin vankilassa, mutta sun täytyy tulla tiettyä kelloaikaa takaisin sinne avovankilaan. No mies ja naisvangit sijoitetaan vankiloissa eri asunto-osastoille. Hämeenlinnan lähellä sijaitseva Vanajan avovankilassa on perheosasto, jossa vangin on mahdollista asua pienen lapsen kanssa. Se on aika... Muista elämää lapselle asuu niin, vankilassa. Niin, siis mä mietin kanssa, lapsi. Niin, kiva, se kiva. Lapsi. What? Se saattaa pikkusen vaikuttaa sen tulevaisuuteen. Ei höpö, mihinkään vaikuta. Jos se viettänyt lapsuutensa vankilassa, niin mitä se ajattelee sitten myöhemmin? No, joo, olisi vähän tota... Joo, että semmonen. Kiva. Niin, mutta toisaalta tietysti sekin, että saa olla perheen kanssa, niin onhan sekin tietenkin tärkeää. No on se joo. Siinä puolessa ja puolessa. Tämmöisiä erilaisia vankiloita. Joo, erilaisia vankilakokemuksia. Maailmalla on tapahtunut. Joo. Mitäs löysit sä meille jonkun vankilaeläimen? No en mä ihan vankilaeläintä ole. Tää elää ihan tuolla jossain. Ei ole kultakala. Tai joo. Joku akvaariokala, mutta on hedelmälepakko. Oho. Hedelmälepakko on lepakoiden heimo, johon kuuluu vähintään 186 lajia ja 42 eri suvussa. Mulla ei suju puhuminen enää. Perinteisessä luokittelussa, jossa lepakoiden joku ihme lahko, sanotaan näin, on jaettu kahteen... alalahkoon. Hedelmälepakot on ollut suurlepakoiden alalahkon ainoa heimo. Suurlepakoiden, kuulostaa kyllä. Hedelmälepakoiden heimo puolestaan on
aiemmin jaettu alaheimoihin, joita on ollut lähteestä riippuen, 2-6. Nykyisessä luokittelussa näitä alalahkoja on, ja alaheimoja ei kuitenkaan yleensä enää käytetä. Okei. Okay. Monet hedelmälepakot ovat hyvin suurikokoisia. Yksi kokkaimmista tähän nisäkäsryhmään kuuluvista lajeista on iso lentävä koira. Luenko mä nyt oikein? Lentävä koira, joo. Joo. Pienemmät suurlepakot ovat kuitenkin vaan niiden senttimetrin viiden senttimetrin mittaisia, eli pienempiä kuin suurimmat pienlepakot. Suurlepakot erottaa pienlepakoista se, että niiden sormien luut ovat paljon pidempiä. Okay. Niillä on kynsi myös toisessakin sormessa, mutta niiltä puuttuu häntä tai se on huomattavan pieni. Mä en kestä. Just piet häntä. Mm. Hedelmälepakot elävät vanhan maailman, eli Afrikan, Aasian ja Osiinian trooppisilla ja subtrooppisilla alueilla. Mm. Muutamaa lajia tavataan myös Tyynenmeren ja Intian valtameren saarilla sekä Lähi-idän, eteläisen Afrikan ja Kaakkois-Australian laukkeilla vyöhykkeillä. Useat lajit elävät suurissa jopa miljoonien yksilöiden yhdyskunnissa. Jestas! Nimensä mukaisesti, no kyllä. Nimensä mukaisesti hedelmälepakot käyttävät ravinnokseen pääasiassa hedelmiä, mutta myös kukkia, siitepölyä, lehtiä ja satunnaisesti hyönteisiä. Nisäkäs nimistötoimikunta on ehdottanut... Nisäkäs nimistötoimikunta on ehdottanut hedelmälepakoiden heimoille uutta suomenkielistä nimeä hekkolepakot. Aha, miksi se on parempi kuin hedelmälepakko? Mun mielestä hedelmälepakko on paljon parempi. No niin, no. Jos ne syö pääasiassa hedelmiä ja elää viidakossa, niin miksi ne ei voi olla hedelmälepakoita? Niin. Onko se, hämmentyykö joku, että ne luulee, että ne on hedelmän näköisiä lepakoita? Niin, luulee, että on hedelmiä. Tai sitten se on joku hedelmä. Banaanilepakko. Se on banaani, joka lentää. Joo. Kookoslepakko. Ne sattuu, jos ne osuu. Se on kyllä. Kolahtaa ikävästi. Joo, että tämmöinen meidän aihe tällä kertaa. Mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen sinänsä, että mitä maailmalla on ollut vankiloita ja mitä, no Suomessa nyt, no mä en laske tätä edes vankilaksi. Mä en laske sitä enää vankilaksi. Mä en ole laskenut sitä nyt enää pitkään. Miksi meillä on vankila? Koska... No joo, ihan hyvä, että pitävät huolta sinänsä ihmisistä, mutta jos on joku muutenkin tässä maailmassa, varsinkin toi Tanska, jos on vanki, niin eikö sille joku, jotain muuta kuin jotain telkkaria ja pleikkaria tyyliin. Ja kyllä, sille... että se on ihan hyvä, että niitä opetetaan ja niille niin kuin annetaan mahdollisuuksia tulevaisuuteen, mutta ei niitä tarvitse silti viihtyä. Ne sössi itse niin, asiansa. Niin. Mut jos siis se, murhaaminen että... on laissa kiellettyä, niin se tarkoittaa yleensä sitä, että sä et kovin helposti joudu mihinkään hotelliin, vaan nimenomaan vankilaan. Sehän se on pikkasen eri asia. Sehän se, mutta just se, että tavallaan mä ymmärrän sen, että sen kannalta, että jotta niillä olisi mahdollisuus palata normaaliin elämään, kun ne tulee pois vankilasta, niin olisi hyvä, että niillä olisi jotain koulutusta. Mutta tosiaan ei niillä tarvitse olla viihdykkeitä, ei niillä tarvitse olla siis niinku telkkaria eikä muuta. Sössinyt, niin nimenomaan ottaisi sitten vaikka jotain tunteja. Siellä on sitten joku opettamassa just ja näin. Hienosti, ja, mutta ei telkkaria, ei viihdykkeitä. Anteeksi nyt vaan, mutta se ei kuulu vankilaan. Ei niin, ei niin. Jos sä sössit sun asiat, sä sössit sun asiat, se ei voi sille... Niinku... Niin. Sitten sä menet sinne ja kärsit sen. Niin just näin, että siellä kuuluu kärsiä, se ei ole mikään niin kuin hoitolaitos. Niin, tai olla silleen niin kuin opetella jotain muuta kuin mitä maailmaa tapahtuu. Mm. Tai sitten on sanomalehdet, luen niistä. Ei telkkaria. Koska telkkarista tulee muutakin kuin koko ajan jotain uutisia. Niin, että sä voit katsoa jotain Simpsoneita yhtäkkiä sieltä, niin, tai niin. Mitä jotain leffabileitä. Siinkin saa hyvin ajan kuluu, kun katsoo kaikki Simpsonit putkeen ja sen jälkeen Star Wars-elokuvat ja Marvel-elokuvat. Niin. Joo, kaikki varmaan Netflixit ja kaikki. Niin ei tule tylsää, ei 12 vuotta menee huijauksessa. Kyllä.
oikeesti. Voi huhu. Okay. Joo, se oli vankilajakso sitten. Kyllä, mutta kiitos kaikille kuulijoille ja varsinkin kiitos kaikille seuraajille. Joo, ihanaa kun olette siis olemassa. Ja kiitos meidän ihanille Patreon-tukijoille. Kyllä. Sanna? Hei Sanna, sä tiedät, sä oot siellä. Oota kun mä... No niin, sundholm.sanna, käykää katsomassa hänen Insta-runojaan. Hänellä on myös siis edelleen, niin kuin ollaan sanottu, Sielun maisemat runokirja, joka on aivan ihana. Siellä on ihania runoja ja menkää siis, joo, se löytyy e-kirjasta. Kyllä, käykää lukemassa, ostamassa ja lukemassa. Joo. Kiitos, kun olette olemassa. Muistakaa hymyillä ja älkää joutuko vankilaan. Kiitos. Kyllä, näin on. Kiitos kaikille kuulijoille ja ei muuta kuin moi moi! Hei hei! Nyt kerromme lisää, miten voit tukea meitä. Pakko ei ole näin tehdä, mutta kiitos, jos jaksat tukea meitä. Kiitos. Mene patreon.com/aidotoudot. Sieltä löydät 3 eri tasoa, joista valita. Jokaisella tasolla on sinulle erilaisia hyötyjä. Kaikki Patreon-tuotot käytetään podcastin kehittämiseen ja sisällön tuottamiseen.